Taisin nähtävästi torkahtaa. Mutta hei, nyt pääsee avaamaan joulukalenterin. Jee! Tittiri. No niin, avataan vaikkapa. Ei olla jännityksessä. Ouch. Ollaan jännityksessä siis ja avataan ensimmäisenä. Tavarakalenteri. Tintirintiti. Rouva Ruusu! Ai! Mä säikähin myös. Se oli tarkoituskin. Avaa toi mulle. Niin, mitä sanoit? Avaa toi mulle. Sanopas nätimmin. Avaisitko ton mulle? No, hyvä on. Auki. Jee, mä pääsin nyt avaa sen. Oi, tämä näyttää kummalta. No mennään. No, ei vielä avata sitä. Käydään akamassa suklaakaan. Missäköhän kakkoslukku on? Nämä menettiin. Sieltä tuli kukkasuklaa, katsokaa. No. Tommonen sitten mennään avaamaan. Ämmitäpäs kalenteriin, se on ylhäällä, tulkaa kattoo sitä. Se on iso. Ups. Jee. Ai. Tässä on mun. Bonty. Joku, mikä on? Ouch. Se on hyvä sinun kookosta ja mä rakastan kookosta. Mutta nyt avataan toi, mikä vitsin kirja olikaan tämä, joka on kummallisesti laitettu. Se näyttää ihan, että se olisi rikki tää paperi. Tää on lahjapaperi! Ja siinä lukee 2. päivä. Sen verran osaan äidinkieltä, että no niin. Auki. Tässä lukee näin. Miksi tässä on reikä? Ei tässä saisi olla reikää. PS hyvää. 2. päivää. Tee joulupukki. No tästä näkyysikö se näin paremmin? No ei, mutta siinä kuitenkin lukee joulupukki, joten se on aika kiva, että joulupukki antoi mulle. Tämmöinenkin lukee joulupukki. Okei, ehkä mä en oo hullu. Ja lopetan tän 2. päivän tähän. Kiitos kun katsoitte. Ja laittakaa peukut ylös. Mä en kyllä tiedä mistä mä oikein nyt puhun. Mut moikka!